Okei, hei, mä oon tehnyt tämän videon 3 kertaa tai ehkä 10kin. Niin mä oon väritetty näillä väreillä. Vain näillä väreillä. Niin tämä kisu. Nyt nämä väritetty. Piirron korvat väritetty edes jo punaisella ja oranssilla. Okei. Mitäs värittää? Ruskealla varmaan. Ja kukkaruukku. Sieltä verran kukkaruukku. Huomannut? No, se oli vähän nyt ehkä häviö. Joo, sitten todetaan täältä kilpasta. Voitaisiin värittää vaikka noit kukkat tästä noin. Eli bam. Okei, tässä on yksi kukka nyt väritetty ja sitten bup, bup. Ja siitä vielä bup, bum. Toi tuli vähän vaaleilla, mutta no, mitä se haittaa. Eli sitten, ei vitsi, miten näin kissan väritä? Tää on nyt aika vaikeet, kun nää värit, mutta joo. Eli mä mietin odotus. Mä tulin nyt siihen päätökseen, että mä en ota tota keltaista. Mä otan vain nämä kaksi. Mitäköhän tästä tulee? En tiedä. Okei, aloitetaan. No, saa nähdä mitä tästä tulee. Ei ainakaan vielä näytä kauhean hyvältä. Mutta tästä tehtui enää ihan. Nyt tässä välissä arvostaisin, kun laittaisit liken ja tilaisit kanavan. Niin kuin oikeesti. Se on mennyt niin paljon aikaa. Tähän myös, ei teillä, mutta mä oon pausannut tätä. Niin mulla tästä on mennyt aika paljon aikaa. Joo. Eli nyt voitaisiin värittää vähän enemmän. No, tästä tuli nyt vähän hienompi tuota punaista laittaa tuohon. Mut joo. No, vähän siinä ja siinä, mut toi pitää värittää, en mä tiedä. Tuo voi värittää punaisella tuossa. Keltaisella, joo, keltaisella, joo. Mä voin ehkä vähän nyt miettiä, mitä mä teen oikeesti. Ei ehkä ihan nyt sopinut tähän, mutta oli kyllä ehkä parhaimpi kuin joku oranssi tai punainen tai ruskea. Tässä on tähän mennessä tullut tämmönen. Et joo. Okei, joo. Tästä on tullut tämmönen. Ai niin, toi häntä vielä pitää jotenkin, mut joo. Ja no, tää on hyvin outo kissa. No, mitä se näyttää? Tätä johtavat värit, mä sen muuten tehnyt tässä todellakin hienomman. No, on tää kyllä ihan suht hieno. On tää hieno kyllä. Sitten mä otan värit nämä. No, tästä sitten tuli se, mitä tulee, mutta joo, tästä mä oon tässä värittänyt hetken. Tässä voi tulla vähän outoa, mutta no, ei se mitään. Tässä voi tulla jotain outoa. Joo. Ja selvä, tämmönen tästä tuli. Kertokaa mielipide kommenteissa ja okei, joo. Ja tossa on se nimi eli Kisuli. No, mulla tuli pikku kierrätysverre ja mä kirjoitin Kiruli. Mut sitten mä tein tossa tommoset, niin tuli okei, tämmönen tässä tuli. Heippa! Luulit jo. No en mä nyt vielä luvata sen. Ja muista tilata ja tykätä. Joks. Tilata kelpaalle, joks. Ei siis ei oo mikään pakko, mutta jos sä haluut. Siis. Sä haluat auttaa mua. Tämä on 300 tilaajaa, mutta... Ja tää video loppuu siihen niin kuin